Moi! Me tehdään maisteluvideo. Tänään maistetaan. Toxic Waste Red. Tai siis ei se ole red, se on niinku Niin. strawberry. Mitä? Mansikka makuinen. Ja pitkästä aikaa me tehdään video. Tää on niin pitkästä aikaa. Muistakaa tilaa ja liket video. Niin, me joku viime kesänä tehty Mä oon video. maistanut Toxic Wastea mun kaverin kanssa Surffarit-kanavalla. Surffarit YK:nelli. Niin, ja nyt me maistettiin niitä. Se on niin oikeesti kirpeätä. Kelatkaa Aleksi YKK. Vuosi on jo vaihtunut. Me ollaan tehty niin pitkän aikaa. Me aletaan vaikka tekemään video. Ja mä en oo ollut missään videossa pitkään aikaa. Tai siis pitkään aikaa. Omasta. Eiköhän tähän on aika... Oliko musta? Eikö se ole hyvä? Se ei tule missään. Hyvä. Katso, eikö se ole hyvä? Ja ihan ok. Mitä peksyy? Ihan se hyvä. Niin. Tää oli oikeesti hyvä. Joo. Ottakaa, mä näytän Me teille. tehdään vaikka pari shortsia. Vaikka mä näytän nyt tätä mun kanavan. Mä teen ASMR. Okei, mä kylpäs. Mä teen niin hyvän ASMR. Tässä. Ei tässä näy. Tuossa lukee Aleksu. No. Oh shit. Me nyt lopetetaan tää video. Me tehdään shortsia ehkä toinen video tänään. Heippa. Oli meidän naapuri. Bye bye. Bye bye.